vanhempaa siellä mukana. Se on perussakaan sinne, että rahat se on muuten yhdellä kerralla on puheenvuoro. Nyt silmäinä Jeesuksen aamen, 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 me tulet yhteen, aamen, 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 aamen. Sä Herra kaikki ravitsesi sinä pöydän antimen, aamen, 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 aamen. 1, 2, 3. Jotta sais vahingossa editoitua vähän. Noniin, tuu silläkin mukaan. Okei, elikkä. Nyt. Ohaa, miten käytetään toi? Lopet. Okei, eli Ihan peruspolttopallo. Okei? Ja sitten jos työ astutte tää viiva yli, niin sitten te olette automaattisesti täällä näitä polttajia. Eli katsokaa tarkasti, että se tuu viiva yli. Okei? Ja päästä alaspäin palaa. Jos osuu päähän, niin ei palaa. Ei siellä pepsiäkään voi laittaa. Onko kenelläkään siellä sinistä valmista purkkia? minulla! Eikö se on sinistä? Vinäri!